Suomen kansallismuseon saamelaiset esineet palautetaan vihdoin kansalle, jolta ne varastettiin. Elokuvaohjaaja Suvi West lähtee seuraamaan prosessia, tutustuakseen samalla sekä omiin juurinsa että esineiden takaa löytyvän kulttuuriseen perintöön. Esineiden palautus inspiroi häntä myös lähtemään Saksaan ja Ruotsiin tutustumaan sinne päätyneisiin saamelaisesineisiin. Tunteikkaalla matkalla West pohtii esineiden merkitystä ja todistaa niiden voiman, jota ei pysty edes kameralla kuvaamaan. Pari vuotta sitten sai ensi-iltansa Suvi Westin voimakas dokumentti Eatnameamet, hiljainen taistelumme, joka kertoo saamelaisten aktivismista ja Suomen valtion alkuperäiskansalle aiheuttamista ongelmista. Muistan itse käyneeni katsomassa elokuvan Tampereen Niagarassa ja olleeni hyvin vakuuttunut. Tuollaisia elokuvia pitäisi näyttää kouluissa. Niinpä odotin suurella mielenkiinnolla, kun kuulin Suvi Westin seuraavasta dokumentista Mahjan kotiinpaluu. Etukäteen mietin, miten pelkistä museoesineiden siirtämisestä voidaan saada aikaiseksi mielenkiintoinen elokuva, mutta West ja ohjaajakuvaaja Anssi Kömi todistivat huoleni aiheettomiksi. He ovat luoneet todella voimakkaan elokuvan, joka on samaan aikaan informatiivinen sekä tekijälleen henkilökohtainen ja tätä kautta suuria tunteita herättävä. Ensimmäisenä elokuvasta jäi mieleen, miten voimakkaasti se uskalsi nojata taiteen subjektiivisuuteen. Mahjan on nimittäin hyvin selkeästi Suvi Westin omasta perspektiivistä kerrottu tarina. Hänen ajatuksiaan kuullaan runollisina voiceovereina ja kamera kuvaa hyvin intiimisti hänen tunteitaan matkan aikana. Jo hyvin pian elokuvan alussa katsojat pääsevät Westin iholle tämän kyynelehtiessä häneen esivanhemmilleen kuuluneiden esineiden edessä. Näin dokumenttielokuva onnistuu muuttamaan pelkästä informaation välityksestä oikeasti henkilökohtaiseksi tarinaksi. West ja Kömi kutsuvat katsojan matkansa kolmanneksi kokijaksi, hiljaiseksi kumppaniksi. Näin katsoja ei vain todista, miten tärkeä asia nämä esineet ovat elokuvan kuvaamille ihmisille, vaan tuntee niiden tärkeyden itsekin. On mahdotonta olla herkistymättä, kun museoesineet saapuvat Saamenmaalle ja ihmiset löytävät sukulaistensa tarinat niiden kautta. Myös elokuvan haastatteluihin on otettu tämä sama henkilökohtainen ote. Tyypillisten puhuvien päiden sijaan katsoja pääsee Suvi Westin seuraan käymään keskusteluja kasvokkain erilaisten asiantuntijoiden kanssa. Kun katsoja näkee museovirkailijan tai esineitä tutkimaan tulleen saamelaisen keskustelemassa luontevasti Westin kanssa, luo se kuvan vuorovaikutuksesta, joka on perinteisistä informaation syöttämistä voimakkaampaa. Oleellista tässä on myös se, että jossain paikoissa West itse on se asiantuntija saamelaisena elokuvan tekijänä. Vaikka saksalaisella museovirkailijalla on oma tietämyksensä siitä, miten saamelaisia hänen maassaan kohdeltiin, tietää West paremmin tekojen takana vellovan emotionaalisen merkityksen ja niiden seuraamukset. Hyvä esimerkki on kohtaus, jossa West menee katsomaan ulkomaille vietyä saamelaista rumpua. Hän lopulta kieltäytyy itse edes katsomasta sitä, sillä saamelaisen perinteen mukaan se kuuluu vain omistajansa silmille. Selvästi asia, mitä rummun nykyiset haltijat eivät ole huomioineet. Saamelaisten kokema sorto on totta kai läsnä elokuvassa koko ajan. Se on niin suuri osa historiaa, että näistä esineistä ei olisi mahdollista puhuakaan ilman niiden huomioimista. Se olisi epärehellistä. Pahin näky on saksalaisessa eläintarhassa Westille näytetyt kuvat. Syy, miksi hän nimittäin eläintarhassa käy, on se, että aikanaan saamelaisia pidettiin siellä näytillä. Näiden perinteistä oli tehty sirkushuvia valkoiselle yleisölle usein tavalla, jolla samalla vääristettiin saamelaisten kulttuuria paremman shown aikaansaamiseksi. Nämä kohtaukset totta kai saavat järkytyksen, vihan ja surun nouseman katsojen kurkkuun, mutta sitä kautta myös oppii paremmin ymmärtämään sitä sukupolvelta toiselle periytyvää traumaa, mikä saamelaisia edelleen tänä päivänä kalvaa. Mahjan kotiinpaluu ei onneksi vaivu kokonaan synkkyyteen trauman kuvauksellaan. Painopiste tuntuu olevan toivossa, mitä nämä esineet tuovat mukanaan alkuperäisten omistajiensa luokse. Elokuvassa puhutaan siitä, miten niiden kautta voi nähdä nykyisten saamelaisten esivanhempien elämää, sillä juuri esineissä ja kädentaidoissa näkyy paljon saamelaista kulttuuria. Se myös symboloi heidän sinnikkyyttään ja historiaansa. Saamelaiset ovat aina olleet täällä ja ovat edelleen ja tulevat myös olemaan tulevaisuudessa. Elokuva on myös audiovisuaalisena kokonaisuutena todella miellyttävä. Anssi Kömin kuvaus perinteisten dokumenttikohtausten ulkopuolella on todella viehättävää. Saamenmaan luontoa kuvataan laajoilla otoksilla, jotka on sitten vielä peilattu keskeltä niin, että sama maisema toistuu sekä kuvan alaosassa että alaisin yläosassa. Tämä antaa aivan omanlaisensa mystiikan tunteen kerrotulle tarinalle.
En tunne tarpeeksi hyvin saamelaista kulttuuria tietääkseni, symboloiko tämä tekniikka jotain, mutta sen aiheuttama tunnereaktio on tarpeeksi vahva vaikuttaakseen katsojaan sen merkityksellisyydestä. Sitten kun päälle heitetään vielä George Bullion kauniit sävellykset ja Suvi Westin runollinen selostus, on kokonaisuus todella magneettinen. Kuvaan oikein uppoa tavalla, joka saa miettimään, josko nämä kohdat voisi leikata erillisiksi videoiksi vaikkapa museon nautittavaksi. Kokonaisuudessaan Mähkän kotiinpaluu on taas erittäin onnistunut saamelaisdokumentti Suvi Westiltä. Hän ja toinen ohjaaja Anssi Kömi ovat onnistuneet tekemään herkän teoksen, jonka kautta myös informoida ihmisiä heille henkilökohtaisesti tärkeistä asioista. Elokuva näyttää, miten suuri merkitys varastetuilla teoksilla on alkuperäiskansalle ja millaisen sorron osana nämä varkaudet toimivat. Myös tätä elokuvaa pitäisi ehdottomasti näyttää kouluissa, mutta vielä parempi on käydä katsomassa se nyt elokuvateattereissa, kun se sinne saapuu. Kuvaus on ehdottomasti Valkokankaan arvoista. Arvokasta on myös teidän positiivinen ja rohkaiseva palautteenne. Oletteko te nähneet tämän elokuvan tai Eat Naame Ahmetin? Kertokaa omia mietteitänne, painettua ne peukkua, tilanappia, kelloa. Muistakaa myös tsekata leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Kiitos kaikesta hyvästä.